Jää. Tuulet pääsivät kiipeilyyn. Voi voi, moni haaraa. Joo, otetaan vaan. Jep, jep. Päästi tähän alaslaskupisteeseen latvoon ja otetaan vähän narulla, kun ei, tuuli ei hirveästi nyt auta. Vähän isoja muutenkin suhteessa. Thank you.
hyvään päin. Ota se naru siitä, niin voit sitoa se siihen alas, laittaa vaikka siihen laitteeseen kiinni. Joo. Mä ajattelin, mä tuun tän haaran nyt alas ja... Ja sit lähdetään taistelemaan tota ja sit tää viimeisen. Joo. Tuostakin on parempi ottaa melkein noin alaoksat tosta ensin pois ja... Joo. Parisee. Joo, se on näitä niinku luonnonhaaroja, pystyy käyttämään aika hyvin. Kyllä. Meinasin, että pitääkö mulla semmonen rinkula tuo yksi kyllä, että ois laittanut, mutta kun tässä oli just tää yksi oksa, mä ajattelin, että sehän ajaa sama asia. Kyllä. Se on vaan aina tossa, kun tuuli painaa, niin se oli nytkin siinä hilkulla, että sai se tulee oikealle puolelle. Että se... Joo. Aina semmoinen pieniä haasteita, mutta... Kyllä näistä selvitään. Joo, se on aina positiivista. Mä kattelin koko ajan, että saderintama menee tuolta kaukaa horisontin ohi, mutta ei tullut päälle. Joo, sama tuo menee vähän. Luoja, sun on hyvät kelit meille. Yeah.
tää ei varmaan liene meillä haittaa tässä tämä tumppi, koska ei. Tuuli ei vie niin voimakkaasti. Täällä on pitkästä aikaa puhtaasti jalamiehenne, niin hitto mä unohdin, kuin paljon tulee niskat kipeäksi. Niin kattoo ylöspäin. Koko ajan kattelee ylöspäin puolta päässä. Niin musta tuulevire, niin ihan varmaan saat kyllä. Joo. Näin se on. Porukka on moneen veneeseen. Thank you.
Joo. Tätä vaakasuuntaa, niin se tulee aika paljon alas. Mutta ei tässä tuulessa pitäisi olla ongelmia, ettei irto. Melkein on laitettava kyllä. Ettei tuu velliä niin paljon housuun, jos muutenkin heiluu kuin heinämies täällä. Tehdään tällainen juttu. Joo. Ajattelin, että se voisi olla niinku tuulen kannalta parempi, että otetaan tää niinku tosta kokonaan, niin siinä on massaa silloin. Niin. Joo. Ja tulee enemmän vipuvartta siihen vetoon. Niin. Joo. Otetaan tästä nää pari pölkkyä matkaliin. Joo.
teki välipysäyksen. Yeah, sure.